kun tikkutehdas tehtiin, niin silloin oli jo niinku idea, että tarvitaan joku sisätila, missä skeitautat talvisi. Joo. Me käytiin tuolla asukasyhdistyksen kokouksessa joskus. 2013 vai 2014, silloin jo vuosia. Siellä oli kaikki kunnan niinku isommat päättäjät siihen aikaan. Ja sitten ne innostui siitä ideasta, että puhuttiin uittotunnelin niinku käyttöönotosta niinku kevyelle liikenteelle ja skedeykseen. Ja sitten, että saataisiin tänne tehtaalle rakennettua tähän ulos skeittipuista. Kulttuuriyhdistysväki otti ton kuivaamon ison tilan sen tuloksena haltuun. Ja tälleen, ja me tehtiin niinku 4 vuoden plääni tänne. Viime keväästä, toukokuussa päästiin silloin muuttaa. Ramppi saatiin tuoda silloin säilöön, kun tehtiin blockfesteille toi Vertti. Se oli talven ajan tossa säilytyksessä. Ja sit me koottiin se viime toukokuussa. Ja sit koottiin toi mini tohon. Tää oli juhannuksena vaan. Toi saatiin yhdeltä äijältä Oriveden mökiltä. Muutama tapahtuma saatiin viime kesään pidetty. Sväki piti tota Sväk-festivaali, niin silloin meillä oli eka Tramppi-sessarit ja bändit soittaa tossa kaiteella. Ovet oli auki, väkeä oli pirusti ja hyvä meininki. Sitten oli niinku puutarhajuhlaa, sitten oli Manserama, mikä meni ihan nappiin. Niinku ainakin tähän hallin puolelta. No, ootko tulossa? Siitä. Se on ootko tulossa jossain hälvissä. Elikkä 110 kuutia tuli styroksia tosiaan tänään aamussa. Se on melkein kattoa asti tuossa. Ja kun 1000 kiloa painaa tämmönen kasa tuota styroksia, niin 110 kuutia tässä olisi jotain soraan tyylistä, niin se olisi 250 tonnia. Jos mitään kottikärryä voit laittaa 50 kiloa kerrallaan, niin sitä saa aikamoisen rallin sitten vetästä. Tota on kiva liikutella. Eli helmikuun puolessa välissä ollaan, niin styroksit on aika lailla jo seinillä. Ja haavekuvaa siitä, että milloin päästään valaa ensimmäisen kerran. Kyllä maaliskuussa uskoisin, että päästään niinku ensimmäiset valaa. Palut, niin. Ja sitten huhtikuussa loput, mitä tulee. Et kyllä se mun mielestä ihan realistinen. Meitä on kuitenkin niin paljon tässä, että meitä on vissiin joku 15 tyyppiä. Ja sitten on halukkaita, jotka on laittanut viestiä ja silleen, että haluaa tulla jeesaamaan sitä siinä vaiheessa, kun valetaan. Niin mielellään valasti, kun se on melkein 70 kuutiota kuitenkin betonia, niin sitten yritetään saada täyvempiä autoja siinä vaiheessa, kun valetaan isolla porukalla liippaille. Tässä on niinku ainutlaatuinen niinku projekti siinä mielessä, että tehdään niinku kokonaan betoninen sisähalli ja tarpeeksi iso silleen, että Suomen mittakaavassa tällaista ei ole ollut ja tällä on hirveä tarve. Ja Suomessa skedeksen taso on tosi korkea, että tällaisia tarvitaan tämmöisiä haastavempia ratoja. Te olette yhdessä suunnitellut? Joo, siis isolla porukalla ollaan suunniteltu just, ja nyt sitten niinku hiottu sitä niinku suunnitelmaa. Tämä tulee olemaan niinku mielenkiintoinen tehdä, mutta tosi niinku silleen sopiva haastava ja aika vauhdikas. Milloin täällä on sitten harjakaiset? Milloin ekat sessiot? No varmaan harjakaiset pitäisi olla silloin toukokuun tokalla viikolla, jos menee rakennustarkastus läpi. kun menee. Siellä on sitten viilataan. Mutta sinne on niinku laitettu deadline. Kuulostaa siellä, että Tampereella kaupunki kuuntelee skeittareita. Joo. Tai ainakin teitä. Ehdottomasti, että ne on nyt vihdosta viimein hitsautunut nämä meidän niinku yhteistyö tällaisella tasolla. No mä olen Väliharju Reijo Tampereen kaupungilla. Mä johdan tätä Hiedanrannan kehitysohjelmaa, eli kun muutetaan tämä Lielahden vanha tehdasalue uudeksi kaupungin osaksi. Tämä hanke tai ohjelma aloitettiin silloin 15 keväällä. Ja meillä oli tällainen nuori, aloitteleva palvelumuotoilutoimisto kuin Kuovi mukana sitten miettimässä, että miten tämä tehdään. Ja kun ei ollut iso organisaatiota, niin he sanoivat, että netin kautta voitaisiin laittaa liikkeelle viestiä, että kaupungilla on täällä alue. Että kysytään niitä, ketkä haluaisi tulla mukaan tämän uuden kaupungin osan kehittämiseen ja alueen ottamiseen aktiivisesti käyttöön. Ja Kaarikoirat oli sitten yksi porukka, joka otti meihin yhteyttä ja he oli mukana hyvin siitä alkuvaiheesta. Kaarikoirat on kasannut tämän idean ja hankkinut rahoituksen ja pyörittänyt tätä projektia. Ja totta kai me yritetään pieneltä osalta olla tukemassa, että kaupunki on täällä niinku mahdollistamassa tätä asiaa. Mutta kyllä tämä on niinku Kaarikoirien ja Sväkin käsialaa sitten tämä toiminta ja näiden tilojen kehittäminen.
kaupunki on hakenut sitä uudenlaista toimintatapaa. Kaupunkihan on vaan kaupunkilaisia varten ja se juttuhan on, että me tarvitaan tällaisia yhteisiä asioita ja Vierarannassa niin kuin jatkossakin niin me haetaan sitä, että kaupungin rooli olisi vaan tämä mahdollista, että ihmiset ja yritykset on ne, jotka tekee kaupungin eikä kaupunkiorganisaation. Kaarikoirien ja Sväkinkin kanssa on käyty sitä keskustelua, että mä oon ymmärtänyt, että ainakin osalla näistä aktiivitoimijoista niin on ajatus, että nämä sitten mahdollistaisi heille niin kuin työpaikankin syntymisen. Ja nythän tässä on tämä hanke, että kaarikoirat on jo mahdollistanut niin kuin isolle joukolle tällaisen tilaisuuden, että täällä opitaan tekemään ja täällä ollaan ihan aidosti töissä jo tällä hetkellä. Heillä, jatketaan myöhemmin! Syömään hei, lähdetään! Tämä rakentaa niin kuin Pirkanmaan kaarikoirat ry. Windmill, SPS, Concrete Proof on tässä mukana. Yhteistyössä Rullalautaliiton, TE-toimiston, opetuskulttuuriministeriön ja Tampereen kaupungin kanssa. Haettiin skeittaavia pitkäaikaistyöttömiä, jotka on kiinnostunut skeittiparkin rakentamisesta. Ennen kaikkea betoniskeittiparkin rakentamisesta. Mm. Mun mielestä se on hyvä, että työttömiä, joilla on kuitenkin harrastustaustaa ja halu tehdä ja nyt on talvi. Jotain järkevää tekemistä sopii niin kuin uusiin juttuihin, mitä betonin työstämiseen ja raksaamiseen tulee. Skeittipuisto on niin kuin mun näkökulmasta ainakin niin on tulossa ihan sikana. Mitä Suomessa tällä hetkellä tilanne on kuitenkin se, että ei ole tarpeeksi tekijöitä tai ihan loistava paikka kouluttaa niitä tyyppejä. Niin ja sit se on myös työnantajalla helpompi ottaa remmiin sellaisia tyyppejä, joilla on vähän kokemusta. Täältä saa sen vähän kokemuksen, niin kun ne on 3 kuukautta tehnyt näitä hommia. Yes, noin, kiitos. Oli tosi siistiä, että hakemuksia tuli niin paljon. Ja sillä tavalla, oli kiinnostunut, että täällä on ihan selkeästi tarve tämmöiselle hommalle. Tän niin perusteella meidän pitäisi järjestää niin toinen vielä johonkin ulos. Mutta niin kuin, täältä tuli niin kuin Lahdesta, mitä Jyväskylä. Kuopio, Oulu, Jyväskylä, niin kuin Turku, niin kuin Pietarsaari, Helsinki. Ihan niin kuin, tosi hyvä ja kaikki tosi hyviä tyyppejä pääty tänne näin. Mikä saa teidät tulee tänne? Oliko sillä, kun te näitte siinä ilmoituksen, niin mikä teidän reaktiot oli? Ehdottomasti. Niin, todellakin. Totta kai. Jos pääsee jotain niin, sellaista kokemaan, saa omia kokemuksia lisää, jos vaikka joskus sitäkin backrailisi jotain. Ja on tää hyvä aina rikastaa tätä kulttuuria. Ja kyllä näissä on ainakin ihan mukava olla näissä porukoissa. Tälleen, niin. Täällä on mukava meininki. Tapaa uusia ihmisiä, uusia piirejä. Pääsee rakentelee sellaista omaa intohimoa lähellä, niin on se vähän erilaista kuin olla sorvaamassa jotain pöydän jalkaa. Ja mulla lukee hienosti siinä, kun mä oon hakenut rahaa, että miten me rahoitettiin tää mulki silleen, että betoni sanansaattajat. Mun ajatus oli se, että tänne tulee ympäri Suomea ihmisiä, ne oppii tekee betonia ja ne vie sen tavallaan taidon sille omalle paikkakunnalle. Ja sitten kun ne tavallaan siellä on sitten silleen, että hei nyt lähdetään tekemään diytä. Tätä tekee, nyt kiusataan kaupunkiin, lähdetään tähän hommaan, niin on joku, joka on tehnyt jo niitä hommia. Se on aika iso mun mielestä, että tästä jää sitten käteen, mitä sulla on taskuissa ja niin, kun niin, sitä myös toivon, että jengille jäisi myös se fiilis siitä, että on oikeasti tullut tehtyä. Kokemuksena ja tuolla kämpillä asuminen, siellä on 7 jätkää pitäisi vissiin olla, sekin on ihan oma juttusa ja uusi juttu. Se menee silleen, kun me yhdessä tehdään, niin tota, kaikki haluaa, että tämä tulee valmiiksi. Aivan. Ja kaikki haluaa, niin kuin, että sit mennään eteenpäin. Et ei mulla ole niin kuin, mitään epäilystäkään, että niin kuin, tällä jengillä saataisiin niin kuin, aikaiseksi tässä aikataulussa. Viivuttelen tää valoa. Kesä tulee pojat. Näin on. Nopeeta taittuu kevään.